Huomenta. YouTube, kun lippisikin jotenkin huonosti. Se olisi verikoe aamu. Edellisistä on vajaa vuosi aikaa, mikä on ihan hyvä väli käydä esimerkiksi verikokeissa vaikka kerran vuodessa. Tai no, jos nyt ihan on tämmönen nuori kaveri niin kuin minä ja elää terveellisesti, niin sekin on aika tiuha väli. Vaikka kerran kahdessa, kerran kolmessa vuodessakin. Niin. Piisaa, mutta itse menen nyt siksi, koska en ole ikinä näin alhaisella rasvaprosentilla käynyt. Et silloin vuosi sitten, kun kävin, niin voisiko sanoa, että silloin oli semmoinen niin kuin siisti kesäkunto. Ja nyt on menty siitä kyllä aika paljon eteenpäin. Et en tiedä paljonko rasvaprosentti on, mutta ei sitä kauheasti tuossa kyllä enää poltettavaksi olisi. Täytyy katsoa, päästäänkö vähän vaikka mittailemaan jollakin sitä rasvaprosenttia, vaikka mua aina numerot ikinä kiinnosta. Mä oon tämänkin diettiprojektin tehnyt niin kuin, no, tää on mun mielestä kivaa hommaa ja sitten sen visuaalisuuden takia. Mutta katsotaan tosiaan, että kuinka kroppa siihen reagoi. Testosteroni on, luulisin, että on laskenut, mutta se just kiinnostaa, että paljonko se laskee mulla, kun viedään tommosiin rasvoihin ja sitten kilppari, mitenkä se potkii siellä eteenpäin, koska keho aina yrittää sopeutua kuitenkin diettaamiseen ja mitä kovemmaksi se viedään, sitä enemmän se kroppa siellä sopeutuu. Aivolisäkkäistä kilpparin ohjaus ja sitten myös T4 ja T3 muunto on yksi asioita, jotka siellä sitten ovat osasta sopeutumista. Niin katsotaan, kuinka ne siellä eteenpäin potkii. No niin, verikokeet on otettu. Katsotaan, saanko mä tänne Finlaysonin toimistolle kohta jonkun vartijan mukaan. En meinannu millään muistaa noita koodeja, häläreitä. Sain mä sen loppujen lopuksi hiljaiseksi, mutta aika kauan se huusi mulle, että tunnistaudu. Nyt vähän kahvia ja aamupalaksi meni tossa munakas ja sitten odotellaan verikokeen tuloksia. Viimeksi ne tuli kyllä tosi nopeasti, päivässä kahdessa. Muistakaa vähän omatoimisesti seurailla tosiaan niitä arvoja välillä, ellei vaikka työterveyden kautta sitten tule säännöllisesti terveystarkastuksia, mutta yrittäjänäkin kun on, niin eipä tässä mitään tiettyä työterveyttä ole, mistä niistä muistuteltaisiin. Niin sitten ne pitää itse hoitaa. Ja sitten kuitenkaan se oma olo ei ole niin kuin yleisessä juttu, mikä kertoo yhtään mitään. Esimerkiksi sun verenpaineesta tai verenrasva-arvoista tai sokeriaineen vaihdunnasta. Hyvä esimerkki on kakkostyypin diabetes. Se on keskiarvolta 5 vuotta ihmisellä päällä, ennen kuin se diagnosoidaan. Se diagnosoidaan sitten jonkun muun asian yhteydessä, että sulla on täällä muuten aika korkeat sokerit. 5 vuotta, jos tuossa paahtelee menemään, tai jos lasketaan, että siellä on vielä esidiabetes, heikentynyt insuliiniherkkyys sitä ennen, niin se ei tee kauhean hyvää sinne elimistölle ja verisuonistolle ja näin. Siitä pitää itse huolehtia ja sitten kun puhutaan taas niin kuin vaikka verenpaine, verenrasva-arvot, sokeriaineen vaihdunta, niin siinä on sitten todella paljon omissa käsissä, että mitä ne arvot näyttelee. Eli sitten jos on jotain niin sanotusti, missä täytyy vähän petrata, niin sitä alkaa tekemään. Ja muistakaa niin kuin sokerin sietokyvynkin suhteen. Niin, eli niin kuin, jos on menossa kohti kakkostyypin diabetesta, niin se ei tarvitse todellakaan mitään hiilaritonta ruokavaliota. Se hiilari pitää saada kiertään siellä kropassa. Saanut asiakkaalta kakkostyypin diabetesta remissioon jopa semmoisella ruokavaliolla, missä niinku 60% energiasta voi tulla hiilareista. Hän oli semmoinen ihminen, että se määrä sopi sille. Yleistää voi, jos ei paljon niinku treeniä ole ja juoksua ja kaikkea, niin semmoinen vähän maltillisemmat hiilarimäärät kyllä auttaa alkuun ja herkistelee sitä nopeammin, mutta en lähtisi mihinkään hiilarittomiin silti. Viikonloppu olisi ohi ja se on nyt tuloksekin sitten tullut. Tuli kyllä nopeasti, aika lailla samana iltana melkein kaikki, kun kävi siellä itse verikokeessa. Ja nyt me käymään Forsberg Harrin luona. Foppahan on tämän maan menestyneimpiä ja kokeneimpia fitnessvalmentajia, niin käy hänellä pihtimittauksessa. Katsotaan vähän, mitä pihdit näyttää rasvaprosentiksi. Niitä pihtinumeroitakin enemmän toki vähän kiinnostaa, että Harriltakin saada vähän kommenttia, että miltä kuosi näyttää tällä hetkellä. Sillä lailla. Melkoinen päivä. Loppu akku tuossa kesken, kun olin siellä Forsbergilla pihtimittauksessa. Niin nyt on jo ilta ja tänään ei tullut siinä muuta kuvailtua.
Ahdoin suoraan siitä Harrilta, myöskin sitten InBody-mittaukseen, en niitä oikein ikinä ole harrastanut ja käynyt. Nyt kun sai tuosta Harrilta pihtien tuloksia ja nyt on sitten pihtiä ja InBodya ja verikokeita ja kaikkea, mutta tämä on ollut niin hässä päivä, että mä menen nyt tuohon salille vähän poseeraamaan, koska nyt on ihan typötyhjä kroppa, huomenna alkaa täyttöä, niin mä haluan pikku videopätkät siitäkin, että mitä se on nyt ihan täysin tyhjennettynä versus sitten kun ollaan saatu vähän lihaksiin painetta, niin saa siihenkin vähän eroavaisuutta ja käydään vaikka huomenna noita kaiken maailman arvoja sitten läpi. Ensimmäinen latauspäivä menossa. Kello on 3 ja tänään on syönyt 900 grammaa valmista riisipuuroa, 150 grammaa mansikkahilloa, 200 grammaa myllyn parasta makaronia, raijuustoa. Onkohan toi muuta mennyt? Hyvin menee, ei turvottele, pitää nälkää koko ajan päällä. Kiva upotella niitä alaspäin. Nyt käy vähän paineistamassa yläkroppaa salilla, en tee mitään. Kovaa reeniä, pikkasen pumppailee ja reenin jälkeen, niin eiköhän mennä sitten vähän niihin tuloksiin ja dataan, mitä mulla on. Nyt on pari pumppireenit sitten tehty, eli ihan semmoista kevyttä pumppailua tonne lihaksille, että saa pikkasen tankkaushiilareita menemään oikeisiin paikkoihin. Mutta näihin verikokeisiin otin siis laajan verikoepaketin ja vähän kaikkea muutakin siihen mukaan, sitten kortisolia ja ferritiiniä ja testot ja kilpparit sitä T3 myöten sieltä. Tällä ei riittävän alhaiseksi kuin vielä rasvoja, niin kyllä se testoihin yleensä sieltä voisi vaikuttaa. Ja sitten etenkin esimerkiksi kilppari on yksi tekijä, millä kroppa sitten säätelee energian kulutusta, alkaa sopeutumaan siihen. Se on myös yksi paikka, se kilppari ja kilpirauhashormonien muunto siellä kehossa, mikä voi sitten laskea alaspäin, kun tämmöistä touhua. Mutta verikokeet vähän yllätti. Tai se ei nyt yllättänyt, että kaikki oli niin kuin ihan ok, mutta odotin, että siellä olisi testot ja kenties kilpparikin tähän vähän enemmän reagoinut. Se, mikä vähän tosiaan yllätti, niin testo oli 24,3. Jos ajatellaan, että se oli vuosi sitten marraskuun lopussa mulla 19,9. Ja silloin en ollut kyllä tämmöisissä rasvoissa. Et se on niinku prosentuaalisesti siihen vuoden takaisin noussut ihan hyvinkin, mutta täytyy muistaa, että silloin vuosi sitten mulla oli kans dietti, se kävi aika kireenä silloin loppukesästä ja se oli vähän eri lailla toteutettu kuin tämä dietti. Eli uskon tietäväni syyt siihen, miksi nyt on paremmat arvot kuin vaikka vuosi sitten, sen jälkeen kun oli jo jonkin aikaa palautellut dietistä. Mutta näkyykö toi dietti sitten mitenkään testoissa, niin näkyy. Vapaa testosteroni saisi olla kyllä meikäläisellä pikkasen korkeampi, se on 273, mikä johtunee siitä, että SHPG on koholla 69, ja se siinä todennäköisesti sitten dietti näkyy. Teiköhän toi SHPG tosta ala laskemaan, kun alkaa sitten syömään vähän enemmän ja palautteleen dietistä, ja se näkyy sitten tuolla vapaan teston puolella.
Mutta joka tapauksessa positiivisesti vähän jopa yllättynyt ja oikein tyytyväinen olen kyllä näihin lukemiin. Ihan mielenkiintoista, ajattelin nyt alkaa käymään vähän tiuhemmin tuossa, kun alkaa dietistä palauttelee ihan sillä syyllä, että näkee, että kuinka se oikein siellä reagoi sitten dietin jälkeen, kuinka nopeasti se reagoi ruoan nostoihin ja mitä mä ruokien kanssa teen ja näin, niin vähän katsellaan, että miten ne siellä oikein käyttäytyy ja mihin ne sitten esimerkiksi asettuu loppujen lopuksi. Tuskin nyt tosta aika kauheasti nousee. Paitsi toki se vapaatesto, se nyt saisi vähän nousta tosta. Kilppari potkii siellä aika lailla, sanoisinko nyt täydellisesti, voiko niin edes sanoa, ja totta kai arvot on aina vähän yksilöllisiä, mutta aivolisäke on ihan rauhakseen sopivasti 1.4. T4 on hyvissä lukemissa 18, T3 4.4. Voisi olla vaikka 5, mutta ei 4.4kään mikään. Niin kuin huono vielä ole, että toikin on ihan jännä katsoa, että nouseeko kuitenkin T3 tuosta ihan pikkasen sitten, kun alkaa syömään vähän enemmän. Todennäköisesti kyllä nousee siihen 5 päälle, uskoisin näin. Mutta että noittenkin puolesta niin ihan komiasti roppa potkii vielä eteenpäin, että ei ole mitään näistä alhaisista rasvoista ja tästä dietistä niin sanotusti merkittävää osumaa kyllä tullut. Forsberg-mittaili tosiaan niillä pihdeillä vähän noita milliarvoja meikäläisestä muutamasta paikkaa ja hän laski niistä rasvaprosentiksi sitten niiden mukaan 5 tuossa alkuviikosta kun kävin. Ja Harri oli siinä sitä mieltä, että eipä siinä nyt oikein enää rasvaa palo poltettavaksi ole. Ja se oli oikeastaan se meikäläiselle mielenkiintoisempi asia kuulla, kuin se, että mikä se numeraalinen lukema siinä sitten on. Ja sitten kävin InBodyssa ja otin itse asiassa useammankin mittauksen siitä, niin InBody näytti sitten rasvaprosentiksi alimmillaan 3.7. Toki se oli ennen näitä täyttöjä, että olin ihan tyhjä. Et nyt jos menis kun on vähän täytellyt lihaksistoa hiilihydraatilla, niin kaiken järjen mukaan sieltähän pitäisi tulla sitten alhaisempi rasvaprosentti vielä sen mukaan, jos ne mittarit pystyy enää niin kun tällain vähän ääripään tekemisessä yhtään oikeita arvoja näyttelemään. Muun muassa siellä lihaksistossa nousee, kun on nyt vähän tankkaillut sinne tavaraa ja vaikka meikäläinenkään iso ukko on, niin kyllä se kuitenkin ihan selkeä painonnousu on, kun ne täyteen saa. Niin silloinhan, kun rasva pysyy absoluuttisesti samana, niin rasvaprosentti pienenee. Mutta yllättävän pientä eroa oli niin kuin tuossa InBodyn ja pihtimittauksen välillä kuitenkin. Niitä oli ihan mielenkiintoinen tuossa vertailla, että onko se sitten vajaa 4 vai vähän yli 4 vai vähän alle 5 vai mitä se on, niin eihän sitä mikään mittaus absoluuttisesti pysty kertomaan, mutta kertoo sitä suuntaa, että siellä semitiukka se nyt alkaa olemaan. InBody näytti, että vähän reilu 3 kiloa olisi rasvamassaa kehossa jäljellä, niin se ei enää isorasti olisi poltella vähän sitten vielä pois. En tiedä, kuinka rasvattomaksi ihmistä voi sitten oikeasti edes absoluuttisesti vetää ennen kuin henki lähtee, eikä kyllä huvita kokeillakaan. Eipä mulla sinnekään nyt enää uudestaan tarvetta mennä, että ne numerot on mitä on, eikä ne mitään absoluuttisen tarkkoja ikinä ole. Mikään mittaukset, että visuaalisuuden puolesta tätä tehdään ja vähän sillä mielellä, että sitä voisi vaikka sitten lauteille mennä, jos huvittaisi. Tai jos menen joku päivä vaikka kisaamaan, niin tiedänpähän ainakin on vähän kokemusta tästäkin hommasta ja olen silloin ihan tyytyväinen nyt sitten tähän projektiin, koska tämän piti olla semmoinen pikkukiristely vaan ja sitten kehityskaudelle, mutta tälläin kivasti tämä on tässä sitten kulkenut muun elämän ohessa. Loppujen lopuksihan tämä on vähän hemmetin yksinkertaista hommaa. Käydään siellä kuntosalilla ja syödään eväitä ja pidetään keskittyminen ihan siinä. No, kuulkaas, tehdään niin, että mä en ala nyt paasaan tästä aiheesta se enempää, vaan mä voisin tehdä tästä vaikka seuraavan video, ihan oman videonsa. Siitä, että kun haetaan tämmöistä rasvatonta kuntoa, että mitkä on mun mielestä semmoiset tärkeät jutut siinä ja mitä tein esimerkiksi eri lailla kuin vuosi sitten, minkä uskon vaikuttavan hyvin paljon noihin verikoetuloksiinkin ja miksi esimerkiksi
testo oli korkeampi kuin vuosi sitten. Dietti oli jo aikaa sitten päättynyt ja nyt ollaan taas tässä rasvattomimmassa kunnossa. Siitä voisi tulla sitten vaikka seuraava video ja voisitte laittaa tähän vaikka jotain kysymyksiäkin, jos teillä on jotain kysyttävää tuota aiheesta, niin minä poimin niitäkin sitten siihen samalla siihen videolle. Ja tässä on tosiaan nyt semmoinen reilu 25 tuntia kuvausten alkuun aikaa, pari päivää tankkailtu ja onneksi me tehtiin tää nyt silloin, koska mä oon aina edellisillä kerroilla. Mulla on jotenkin ihmeellinen kroppa siihen, että miksi se kerää tuohon keskelle vettä niin todella herkästi. Ja nyt tälle aamulle se teki sen taas. Aika maltillisesti, siis ei turvota, tuntuu hyvältä, kaikki on niinku, tuntuu, että safka on imeytynyt hyvin, se on onnistunut kaksi päivää putkeen hyvin. Ekana päivänä oli noin 800 grammaa hiilaria, eilen oli vähän yli 600. Ja nyt tänään aamulla, kun heräsin, mä olin sillä, että no niin, taas. Mutta onneksi me jätettiin tämä yksi päivä, että tässä on nyt vuorokausi aikaa sitten saada sitä sitten vähän lähtemään ja toivoa, että se hiilari, mikä on syöty, se sitten pysyy tuolla lihaksissa. Tai ei sekään ole toivon asia, se sieltä mihkään lähde, kun ei sitä sieltä pois kuluta. Mutta nyt täytyy tässä vuorokausi aikaa vähän yrittää saada tuosta keskeltä sitä vetäytymään ja sen, mitä on tässä omilla dieettileikkimisillä kroppaani tutustunut, niin asia, mikä sitä yleensä siitä vähän sitten alkaa kuivattamaan, ja se on yleensä päinvastainen, mitä tehdään, että monesti sillä hiilarilla saadaan niinku pikkuhiljaa hyvin kuivemmaksi sitä, mutta meikäläisillä se on yleensä enemmänkin syömättömyys. Niin oudolta kuin se kenties kuulostaakin, niin mä olen huomannut sen todella monta kertaa, ja nyt tää viimeinen päivä jätettiin tähän just sitä varten, että se ei mene niin kuin aina edellisillä kerroilla se on mennyt, että niin sanottuun viimeiseen iltaan asti, vaikka syötäisiin maltillakin, mutta syödään hiilaria. Sitten se on jotenkin aina ollut kuvauspäivä aamuna se vesi siihen hörähtänyt ja nyt mä saankin tänään mennä aika tiukasti. Ei nyt varmaan niin kuin kokonaan oikeasti syömättömyyttä, mutta sillä tavalla, että tosi niukasti, niin se alkaa pikkuhiljaa. Mä oon yhdistänyt se aina siihen, että mitä kovempi nälkä mulla on, tyhjempi vatta, tyhjempi suolisto, niin sitä tiiviimpi se sitten on tuosta keskeltä. Ja nyt mulla on tässä tosiaan yli vuorokausi aikaa sitten kokeilla, että mitenkä mä saan sitä siitä, mikä nyt tälle aamulle vähän tuli, niin takaisin poispäin. Et sehän oli tuossa keskiviikko iltana jo, mitä oli tuossa sitä aikaisempaa videopätkää, niin se oli siinä jo niinku sillä aika ok. Se oli vähän kuivempi tuosta keskeltä selkeästi, jos vertaa vaikka tähän aamuun. Mutta silloin tosin niissä keskiviikko, mitä otin videopätkääkin, niin se oli aivan täysin typpö tyhjä lihaksista. Ei semmoisilla lihaksilla huvita paljon poseerailla, kun se on ihan tyhjä pussit. Niin tässä täytyy niin kuin meikäläisen saada yhdistettyä nyt se, että mä saan se hiilari ja paineen sinne lihaksiin, mutta sitten muuten vähän kuivemmaksi sitten. Minulla on nyt tämä päivä aikaa ja huomenna tosiaan kuvat ja enköhän mä tästä vielä vähän jotain kuvaile, mutta seuraavalle videolle voisi kuitenkin, että mä saan tämän videon leikattua ja pihalle nyt viikonlopulle, niin katsotaan seuraavalle videolle sitten se lopputulos, miltä ne kuvat näyttää ja mitä mä tässä viimeisen vuorokauden aikana saan aikaa ja sitten mä käyn tätä diettiä läpi, mitä mä tein eri lailla kuin ennen. Taidan muutenkin vähän möykätä siitä rasvattoman kunnon hakemisesta, kun siitäkin on nyt taas ollut semmosia juttuja liikkeellä, ettei tosikaan. Ja sitten vastailen niihin teidän kysymyksiin. Jos keksitte jotain kysymyksiä vaikka tämmöisestä projektista, niin laittakaa tuohon alle kommenttia. On se nyt onneksi vähän lähtenyt kuivumaan tässä päivän aikana. Kello on nyt 6, tässä on ollut ilta ja yö välissä ja aamulla tullaan kuvailemaan. Toivotaan, että kuivahtaa hyvin lisää. Mutta huomenna se sitten näkee, mitä aikaiseksi saadaan. Ja päätetään vaikka tämä video tähän. Laittakaa niitä kyssäreitä, jos teillä niitä on. Ja sitten seuraavalle videolle lisää kuvia ja videoita. Ja mikä se lopputulos sitten oikein on? Ja kysymyksiin vastailuja. Heippa!